Moi! Tämänkertainen tulkinta tai tulkinnat liittyy tähän leijonan porttiin ja jotenkin tunteisiin. Ainakin tuli semmoinen, että jotenkin semmoisen, että mitä tavallaan viestiä halutaan tähän hetkeen tuoda semmoiseen minkäkin ryhmän tilaan, missä tällä hetkellä on tai minkä läpi kulkee tai katsotaan mitä sieltä tulee. Joo. Ja tässä on pakat. Tässä on ykköspakka. Sieltä tuli syyllisyys. Se on musta miekkojen 8. Sitten katsotaan tää toinen. Maljojen 2. Ja sitten tämä viimeinen 3. tulkinta. Eli 1, 2 ja 3. Niin kuin yleensä aina muutenkin. Sieltä tuli sauvojen 9. Joo. Eli tällaiset pakat, niistä voit rauhassa valita. Voit vaikka paussata hetkeksi ja fiilistellä, että mikä tuntuu omimmalta, jos ei ihan heti ole varmuutta. Ja sitten lähdetään ensimmäisestä. Liikkeelle. No siellä tällä ryhmällä ainakin nousee selkeästi tunteita. Tuntuu, että käsittelyssä on vanhat rajoittavat uskomukset, jotka on siellä omassa alitajunnassa vaikuttanut paljon elämään ja nyt ne on siinä pinnalla ja näkyvissä. Ja voi aiheuttaa tosi tukalaakin oloa, mutta myös tavallaan sen, että osalla se voi mennä niin, että menee tunteisiin asiat ja tulee reaktioita. Osalla se voi mennä niin, että vähän niin kuin sivusta seurailee kaikkea, mitä itsessä liikkuu omissa ajatuksissa ja tunteissa ja pystyy jo eri tavalla niin kuin katsomaan sitä tarinaa tai tarinoiden niin kuin, semmoista sumaa, mikä siinä nyt liikkuu ja on poistumassa. Että tavallaan on jo se tietoisuus ymmärtää, että se näkyy siinä just sen takia, että nyt tässä tämän leijonanportin yhteydessä ja muutenkin tämän hetken, mikä on juuri sinulle oikea yhteydessä, on aika niin kuin muuttua ja muuttaa sitä omaa sisäistä uskomusjärjestelmää ja vapauttaa sieltä niin kuin se, miten näet itsesi ja oman elämäsi, niin sitä kautta lähtee se muutos. Jotenkin täällä on kuitenkin nämä kukkaset, tiedätkö, kevään omenapuun kukkaset näkyvissä, että siellä on se keveys olemassa ja sinne on nyt niin kuin matka, mutta täytyy vaan katsoa sen mielen läpi se syyllisyys, häpeä, mitä ikinä sieltä nousee. Joo, eheytyminen, koska tämä on nimenomaan nyt eheytymisen prosessi, joka on tässä tosi voimakkaasti käynnissä. Täällä ykkösryhmällä on selkeästi iso prosessi. Näkyykö ne kaikki? Ei näy. Mites mä saan ne täältä vähän paremmin näkyviin? Näin. No niin, eli siellä niin kun on jo jonkinlainen iso muutoskäännös, uudelleen syntyminen, joku tietty sykli siellä mielessä on vaihtunut ja muuttunut, joka vaikuttaa tähän hetkeen siihen, että sieltä pääsee niin kuin purkautuu lisää semmoista niin kuin kerroksellisuutta pois sen niin kuin uskomuksen näkyviin tulon mukana tai jonkun tarinan aktivoitumisen mukana. Oli se sitten mikä tahansa rahapelko tai joku työ, ihan mihin vaan. Se voi liittyä vähän niin kuin elämään, niin kuin selviytymismoodiin, joka on ollut tai nostanut päätänsä ja on tällä hetkellä näkyvissä.
Mutta se tosissaan siellä on se eheytymisen prosessi hyvin vahva ja selkeä, niin kuin tuntuisi ainakin, että siellä sydämessä on ymmärrys siitä, että nyt tämä pitää vaan katsoa läpi ja käydä ne tunteet läpi. Ja mielessä on niin kuin rauhaa ja ehkä myös se, että ei näe ihan sitä, no osa ei selkeästi näe sitä niin kuin, miten mä sanottaisin, niitä tiettyjä pieniä värikkäitä nyansseja siellä, jotka niin kuin johdattaa sua eteenpäin, mutta silti siellä on niitä niin kuin värejä. Et tässäkin hänellä on tuolla niin kuin omassa paidassakin jo sitä väriä ja et se niin kuin ympäristö voi näyttää hyvinkin, niin kuin, tai se mielen maisema harmaalle, synkeälle, semmoiselle epämukavuutta täynnä. Osalla ehkä epämukavuuttakin siinä, niin kuin, että ei ole mukavuusalueellaan tällä hetkellä ja se aiheuttaa niin kuin, just niitä monenlaisia tunteiden läpikäyntejä, että siellä mielessä nyt liikkuu niin paljon asioita ja tässä on niin ihania kortteja, että jotenkin se läsnäolo ja tämän hetken, niin kuin tähän hetkeen löytäminen avaa sen koko värikirjon sieltä näkyviin ja sen kokonaisuuden. Eli se loksauttaa niitä palasia kohdalleen siellä mielessä, joka avaa sen, niin kuin, nousee sana toivon kipinä, mutta se niin kuin luottamus siihen omaan prosessiin ja elämään, että nyt tällä hetkellä on tällaista ja mä voin sen täysin hyväksyä, mutta niin kuin on se valmius muuttaa sitä, vaan just hyväksymällä, asettumalla siihen ja sitä kautta jotenkin avautumalla laajemmalle perspektiiville, niin kuin uudenlaisille ajatuksille. Ja se näkyy tässä niin kuin pöydässä muutenkin, että siellä onkin toive siitä uudesta alusta. Ja vaikka tässä lukee saamattomuus, niin se puhuu semmoisesta, että mitä olet saavuttamassa, on semmoista niin kuin rennompaa olemista, tietyn syklin niin kuin välivaiheessa oloa, joka voi tuntua välillä hankalalle, mutta tavallaan siitä, että nauttii elämästä, keskittyy hetkeen, että joku semmoinen keveys sinne on tulossa, että täällä on kompastuskivenä tämä turha huolehtiminen, eli semmoinen niin kuin pysy siinä omassa voimassasi, äläkä niin kuin mene liikaa niihin kaikkiin, niin kuin, että kynttilää poltetaan niin kuin molemmista päistä, että suhaamaan sinne erilaisiin asioihin. Että jotenkin nyt voi olla niitä, tai tuntuu sille, että sulta vaaditaan niin kuin joka puolelta. Se voi olla omat vanhemmat, työpaikka, ystävät, lapset, puoliso, jotain, niin kuin sinä itse voit vaatia itseltäsi nyt ihan valtavasti niin kuin joku se niin kuin ego-osa sinusta, että nyt pitää suorittaa ja tehdä sitä, tätä, tota. Mutta jotenkin se semmoinen asettuminen sinne niin kuin rennosti elämään ja rauhoittuminen on se, mitä et voi välttää. Et se niin kuin läsnäolo, täällä on tämä täydellinen läsnäolo, kortti, niin jotenkin se sellainen, tulee semmoinen, niin kuin, että se sisimmän viisaus ja antautuminen ohjaa sua tällä hetkellä, se luottamus ja se tietoisuus siitä läsnäolosta niin kuin hetkessä, joka tuo sulle rauhaa, niin se ohjaa sua selkeästi nyt tämän vaiheen läpi ja tämän porttikauden. Sehän ei ole vaan tämä päivä, vaan se on niin kuin jo alkanut aiemmin ja sitten jatkuu ja jatkuvastihan tässä nyt on kaikenlaista, mitä tämä niin kuin maailmakin ilmentää sieltä meidän muutoksen niin kuin tuloksena, kaikenlaisia aurinkomyrskyjä sun muita. Että meistä tapahtuu nyt tosi paljon heräämistä, valmiutta astua erilaiseen ja uuteen ja löytää se minuuden takaa, se syvempi itse, niin tämä prosessi on tällä ryhmällä hyvin vahvassa käynnissä. Ja lepoa, rauhoittumista olisi nyt niin kuin semmoista rauhassa etenemistä ei voi välttää. Eli jotenkin siihen
just siihen eheytymiseen asettuminen, että on jo ehyt ja nyt voi vihdoin ehkä niin kuin alkaa ymmärtää sen, että on jo ehyt, eikä tarvitse niin kuin etsiä niitä asioita jostain ulkopuoleltaan, vaan asettuu ja rauhoittuu siihen omaan energiaan ja läsnäoloon, niin silloin se alkaa se sisäinen voima, joka täällä pakan pohjimmaisena on, niin tulla näkyviin. Mutta se hiljaisuus, rauhoittuminen, tässä hetkessä eläminen, jotenkin sellainen, mihin tämä niin kun itsensä kuuntelu ja niiden tunteiden läpikäyminen johdattaa, niin on tässä hetkessä elämiseen. Ja se tarkoittaa muutosta. Eli silloin alkaa, että jonkinlainen isompi, nousee sana seikkailu, muutos käynnistyy tämän ryhmän elämässä. Että siellä on se uusi alku ja sen läsnäolon kautta. Että jotenkin tämä ohjaa nyt vaan niin kuin pysähtymään itsensä äärelle, kuuntelemaan, katselemaan omia tunteita, reaktioita, mitä siellä sun mielen läpi kulkee ja niin kuin avaamaan siitä vähän erilaisen perspektiivin itselleen. Että matka niin kuin on jo vahvasti käynnissä ja tietyt niin kuin vaiheet siinä on jo ohitettu. Ja nyt vaan niin kuin niitä heräämisen hetkiä ja havahtumista tulee tapahtumaan lisää, joka johdattaa erilaiseen. Ja nimenomaan se on se muutoksen ydin, on se oman, mitä aina niin kuin teissä varmaan samaa sanon, mutta ainoa tapa, jolla voi muuttaa maailmaa, on muuttaa itseänsä. Niin se on vaan niin klisee, mutta niin täydellisen totta. Ja sitten kun sen todella niin kuin sisäistää ja alkaa ymmärtää, että mitä se itselle tarkoittaa ja mikä se oma tapa on löytää se, niin huomaa, että tulee semmoinen, niin kuin, että se tietty vaikein vaihe on, että nyt tulee semmoinen niin kuin rauhallinen ja samalla niin kuin kuitenkin siinä fyysisessä asiat etenee, semmoinen etenevä jakso elämässä. Ihana jotenkin viesti tälle ryhmälle, että oikealla tiellä olet, älä lannistu niistä niin kuin huonoista hetkistä tai niistä raskaista ajatuksista, vaan niin kuin näe ne lahjana. Sellainen oli tämä ensimmäinen tulkinta. Nyt en ottanut mitään lisäkortteja tai pakkoja tähän mukaankaan itse asiassa. Näin. Sitten oli tämä seuraava. Ja täällä on maljojen 2, joka tuntuu puhuvan rakkaudesta. Nousee sana itseni löytäminen. Ja jotenkin se liittyy, että jonkin osan löytäminen niin kuin itsestäsi myös toisen avulla. Että jos ei ole siinä niin kuin puolisoa, niin selkeästi on niin kuin romantiikka ilmassa, sitä on tulossa. Ja ihmisiä niin kuin tulee nostamaan niitä asioita sinusta itsestäsi näkyviin itsellesi. Semmoisia rakkaudellisempia ajatuksia. Että sä oot jo matkalla ja jotenkin semmoinen ilo, riemu, keveys. Oi. Täällä on jotenkin ihania kortteja. Nousee. Joo, tuntuu, että semmoinen itsestään oppiminen, rakkaus, jotain menneisyydestä on käyty läpi ja se on nyt jäänyt taakse ja se on vapauttanut tämän ryhmän ihmisissä esille semmoista rakkaudellisempaa olemista tai kykyä, niin kuin valmiutta katsoa itseään lempeämmin tai jotenkin rakkaudellisemmin. Että se niin kuin nousee tässä, että tästä vaan tulee hirmu vahvasti semmoinen tunne, että mä kurkkaan tässä kiva, että ne suurin piirtein näkyisi. Niin se, tässäkin on nämä
pääskyset, jotka lentää tuolla. Ja jotenkin sellainen, siellä on niin kuin pieniä sydämiä ilmassa, vähän kuin jotain kukan terälehtiä niiden välillä. Ja sellainen niin kuin yhteys toiseen ihmiseen. Ja tuntuu, että osalla se on myös ystäväpiirissä jotenkin sellainen niin kuin kevyempi energia ja toistensa niin kuin sellainen kohottaminen, nostaminen ilmaan sinne niin kuin iloon ja niin kuin nimenomaan näkemään itsensä rakkaudellisemmin ja sen niin kuin, että jotenkin tässä ryhmässä on semmoinen, että osaa ottaa kiinni siitä, että miten vitsi, että mä oon tehnyt ison työn ja nyt mä voin niin kuin arvostaa itseäni ja sitä tehtyä työtä tässä. Niin se niin kuin nousee täältä heti. Ja se yhteisö myös on siellä vahvana. Se side niin kuin läheisten ihmisten kanssa, jotka on tärkeitä. Oli ne sitten vaikka oma sisko tai sisarus tai äiti tai tosi läheinen ystävä tai ystävät tai mistä se sitten onkaan. Että se voi olla se puoliso ja puolison joku sisarus. Ja niin kuin, mutta jotenkin sellaisia yhteyksiä nyt on niin kuin tässä tukemassa tämän ryhmän matkaa ja te tuette toisianne niin kuin tässä nyt tuntuu, että ihan syksyn aikana ja myös tämän porttipäivän niin kuin läpi, että tässä ryhmässä on semmoinen niin kuin vähän keveempi tunnelma siinä sen läpikulussa, että se ei välttämättä ihan hirveästi semmoisia varjopuolia nostata. Ja jos jotain niin kuin muistoja, asioita, semmoisia niin kuin kipeitä asioita nostaakin, niin jotenkin tuntuu, että tässä ryhmässä on tällä hetkellä tämä Leijonanporttikin on avannut semmoisen ymmärryksen sille omalle vahvuudelle. Ja jotenkin siinä on tehty se valinta, ja jos ei ole, niin nyt ainakin selkeästi täällä on niin kuin tämä miekkojen 2 puhuu siitä, että on niin kuin joku asia, mihin on vaan niin kuin uskallettava lähteä vähän sokkona. Ja se varmasti liittyy tähän rakkauteen, itsensä rakastamisen matkaan. Että jotenkin sinne astuminen, että nyt sä näet siitä vaan sen pääliosan siitä vuoresta ja siellä niin kuin alla on ihan valtavasti viisautta ja semmoista kasvua, potentiaalia, omaa potentiaalia, joka niin kuin paljastuu, kun sä lähet nyt tälle matkalle ja uskallat vaan niin kuin rohkeasti katsoa itseäsi hyvin rakkaudellisesti ja itseäsi arvostavasti. Et eteenpäin meno selkeästi on siellä toiveissa, unelmissa näkyvillä, että jotain niin kuin tuntuu, että tässä ryhmässä osaa ainakin jo tuntee, että jotain on käynnistymässä, mutta ei ihan vielä niin kuin ole ihan sillä täysin liikahtanut. Mutta se liittyy nyt siihen prosessiin ja siihen itsensä rakastamiseen, itselleen anteeksi antamiseen, että mitä se käynnistää tämän ryhmän elämässä. Ja ihan valtavan niin kuin semmoinen pidempiaikainen iso muutos on käynnissä ja siellä niin kuin se vanha kuolee, vanha minuus ja vanha tapa toimia. Ja se tietysti aina tekee ajoittain vähän niin kuin kipeätäkin, katsoo itseään ja katsoo niitä, että ymmärtää, että miten olisi voinut toimia toisin tai jotain muuta. Tai vaan niitä kipeitä tunteita, mitä sieltä nousee, sieltä kehosta tai mielestä. Niin, mutta se on niin kuin ihan todella kaunis prosessi ja sieltä kotelosta kuoriudut perhoseksi ja just se itsensä rakastaminen ja muu näkyy vievän tätä ryhmää nyt eteenpäin ja olevan olennaista tässä. Että ne vanhat taakat siellä vielä näkyy ja ne saattaa nousta erilaisissa tilanteissa tälle ryhmälle nyt näkyviin. Että on mahdollisuus tiedostaa, mikä sua on ennen ohjannut ja nyt valita niin kuin jotain erilaista, että nyt mä en annakaan tämän rajoittaa itseäni. Että jonkun uskomuksen itseen liittyen, että koska mä en koskaan tai koska mä en ole sellainen tai tällainen tai mä olen tällainen tai tollainen, niin jotenkin sen niin kuin ylikulkeminen on niin kuin selkeästi neuvo tässä, että
älä ohjaudu niin kuin samojen vanhojen periaatteiden mukaan, vaan avaudu itsellesi uudelleen ja nähdä, niin kuin, että mikä sua todella on rajoittanut aiemmin. Koska täällä on tämä Lanttien kuningatar, että mitä et voi välttää, on se runsaus, semmoinen jotenkin nousee se sisäinen viisaus ja kyky arvostaa itseään. Ja tuossa on niinku tommonen voittajan seppelekin näkyy. Niin mä mietin, että kun tähän tulee niinku semmoinen voittaja, sit toi niinku, että löydä se oma sisäinen niinku timanttis, että sä oot ihan mahtava tyyppi. Tai jotenkin se sellainen, se tiettyjen asioiden kirkastuminen, nimenomaan se itsearvostus, siihen asettuminen ja sen kautta uudelleen asioiden katsominen ja valintojen niinku tekeminen, niin on sellainen, mitä tässä ryhmässä et voi välttää. Että tosi niinku semmoinen kaunis energia nousee siitä omaan voimaan astumisesta. Että siihen niinku runsauteen, joka ei ole vaan materiaa, vaan se on myös sitä läheisten kuuntelemista, asioiden jakamista toisten kanssa, sellainen niinku ymmärrys ja niinku semmoista, ihan valtavasti semmoista runsautta, jotka liittyy arkipäivän niinku tekemisiin ja olemiseen, niin on sellainen, mikä siellä näyttää avautuvan sun tämän ryhmän niinku ihmisten elämässä eri tavoin, mikä se sitten kenellekin on ominaista. Ja se siirtymä sinne niin kuin oman elämän hallintaan on ihan selkeä, koska täällä on Emperor, mutta myös osalla se liittyy rakkauteen. Että semmoinen niin kuin hyvin voimakas, tasapainoinen, päämäärätietoinen ihminen voi tulla elämään osalla, ja osalla se löytyy sieltä sisimmästä ja löytää niin kuin vastaavan kumppanin, tai kumppanistaan näkee näitä piirteitä. Että jotenkin sellainen vahva vaihe elämässä on tulossa, tai siihen niin kuin nyt tällä hetkellä johdattaa tämä vaihe, niin kuin tämä muutoksen vaihe, missä olet, tässä ryhmässä olevat ovat isossa muutoksessa. Ja jotenkin oot niin kuin, keräät omaa voimaa se nyt sieltä niin kuin ympärillä olevista asioista ja ihmisistä ja saat niin kuin myös peiliä siitä omasta voimastasi sieltä eri tavoin niin kuin positiivisesti, ja osa voi olla niin kuin aiheuttaa myös jotain negatiivista tunnetta myös, mutta semmoista heräämistä sille omalle voimalle, että ei. Että oppii sanomaan ei ja tiettyjä rajoja vetämään, mutta myös siinä on niin kuin muistettava, että kun astuu sille tielle, ja jos alkaa hirveästi vetää rajoja, niin ettei ne omat rajat ylitä toisen rajoja, niin siinä on aina semmoinen niin kuin lempeä tasapaino hyvä olla. Mutta jotenkin semmoinen rakkaudellisuus on tässä ryhmässä, että ehkä myös ymmärtää sen ja huomaa, että niitä rajoja ei tarvitse niin kuin tehdä fyysisesti niin rankalla tavalla, vaan se voi vaan tehdä itsessään, jolloin se heijastuu ja peilautuukin sinne elämään. Ja se on just tätä Emperor-energiaa. Eli sä jo itsessäsi astut siihen voimaasi, joka silloin vaikuttaa välittömästi niihin sun elämän liikkeisiin ja ympyröihin, mitä sun ympärillä on. Ja sä huomaat, että sun ei tarvii niin kuin korottaa ääntä tai osoittaa niitä sun rajoja, vaan ne on niin kuin jo näkyvillä ihan sun energiasta käsin. Sellainen tähän nousee, ja tämä kokonaiskuvan niin kuin on sellainen, nyt on sellainen niin kuin itsensä semmoisen kasvun vaihe, työn tekeminen itsesi kanssa ja myös fyysisen työn tekeminen osalla vahvasti liittyy siihen prosessin niin kuin käyntiin, mutta jotenkin sellainen, että tee se työ nyt itsessäsi ja niin kuin kulje sitä lempeämpää tapaa kohdella itseäsi ennen kaikkea, koska silloin kun sä kohtelet itseäsi lempeästi, sä pystyt myös kohtelemaan muita lempeästi. Et useasti kun me ollaan ankaria itsellemme, me ollaan ankarimpia itsellemme, mutta me ollaan vähän huomaamatta me ankaria myös niin kuin kaikille meidän läheisille ja muille ihmisille. Niin siitä jotenkin semmoinen siirtymä semmoiseen
erilaiseen tapaan toimia on tämän ryhmän niin kuin teema nyt tässä. Se niin kuin tämän seuraavan tuntuu, että kuukauden ajan se on jo käynnistynyt ja on käynnissä ja totta kai se jatkuu pidemmällekin, mutta erityisesti nyt tähän porttipäivään ja jotenkin tähän, että semmoinen niin kuin ilo, keveys, uskalla juhlia itseäsi myös, ostaa itsellesi vaikka kukkia tai jotain, mitä olet aina niin kuin pitkään miettinyt ja toivonut, niin rohkaistu siihen ja luota, että elämä kantaa, asioihin voi tarttua, unelmiaan voi niin kuin kulkea kohti. Ja ne ei tarkoita sitä, että ostan nyt joku talo heti, vaan se, että niin kun ottaa joku askel siihen suuntaan. Että tavallaan pistää se niin sanottu manifestaation ajatus liikkeelle jollain pienelläkin asialla tavalla. Niin sieltä alkaa niin kun liikkua niitä kaikkia muitakin rakenteita siellä omassa elämässä, jotka on sillä, että sä oot valinnut tän näin selkeästi. Noniin, sitä sitten tuodaan sulle. Että kun universumi aina toteuttaa meille ja tuottaa meille kaiken sen, mitä me halutaan. Mutta me annetaan välillä tehdä ne valinnat niin, että me valitaan sellaista, mitä me ei oikeasti haluttaisi keskittymällä siihen ja varomalla ja muuta. Niin sillä okei, nyt tällaista varovaisuutta tai huolta, niin nyt tätä valittiin, niin annetaan sitä lisää. Koska sitä nyt halutaan selkeästi, niin siinä jotenkin sellainen liikahdus ja muutos. Että miten voi niinku muuttaa sitä omaa tapaa, ettei tarvitse mennä niiden vanhojen opittujen mallien mukaisesti enää, jotka rajoittaa elämää ja niitä ajatukseen mukaan. Joo, olipa jotenkin ihana viesti tällekin ryhmälle. Sieltä toi Chariot vielä oikein pongahti uudestaan, että eteenpäin selkeästi on menossa tämäkin ryhmä. Sitten otetaan 3. Siellä on sauvojen 9. Joo, tällä ryhmällä ollut pitkä matka, aika raskaskin. Joutunut pitämään niin kuin puoliaan ja miettiä useasti, että onko niin kuin ehkä nousee semmoinen, että onko väärin ollut valita itsensä tietyssä tilanteessa. Ja että kun muut sanoo niin eri tavalla ja oma sisin sanoo, että nyt pysy siinä omassa voimassa. Se jotenkin tuntuu, että tämän ryhmän ihmiset on kuitenkin kuunnellut sitä sisintään. Ja nyt jotenkin alkaa väsyä siihen kaikkeen ulkopuolelta tulevaan paineeseen, mihin se sitten liittyykään. Osalla ihmissuhteisiin, työhön, johonkin kotiasioihin. No selkeästi on semmoista keveyttä ja juhlaa kuitenkin samalla. Semmoinen kevyt sydän tällä ryhmällä. Koska tämä on niin kuin puhuu juhlista, että tässä on varmaan ollut niin kuin, mites ne näkyy taas tonne? Noin. Tässä on myös se, että älä luovuta vielä, että se valo näkyy tunnelin päässä, mutta jotenkin siellä on semmoinen luottamus siihen näkyvissä. Että tämä on sauvojen 4, joka puhuu juhlista, yhteisöllisyydestä, sellaisesta avun saamisesta, vastaanottamisesta. Vaikkei se suoranaisesti, niin mulla vaan nyt nousee se semmoinen niin kuin yhteisö, joka huolehtii niin kuin toisistaan. Niin on siellä niin kuin ympärillä kuitenkin, että vaikka sieltä olisi joltain osin olisi niin kuin vaatimuksia, niin siellä on myös se niin kuin tuki vahvana selkeästi. Ja täällä on maljojen kuningatar, että jotenkin sellainen tuntuu, että tällä ryhmällä on hyvin semmoinen lempeä, ihana energia. Jostain syystä nousee, että se on niin kuin,
menneisyydessä, että jotenkin tuntuu, että sitä on ehkä niin kuin jopa käytetty hyväksi, sitä niin kuin tietynlaista kiltteyttä ja lempeyttä, ja niin kuin ei olla nähty ehkä sitä, että se lempeys on voimavara myös, vaan niin kuin haluttu vähän käyttää sitä jollain tavalla hyväksi, mutta sitten siinä on kuitenkin se sellainen usko ihmisiin ja itseen ja jotenkin sellainen tunteiden selkeys, joka vaikuttaa tähän hetkeen ja joka liittyy siihen, että on uskaltanut pysyä siinä omalla tiellään hyvin vahvasti. Ja täällä unelmissa on selkeästi niin kuin, että joku toive siitä, että oikeus tapahtuu. Jollain se tuntuu liittyvän johonkin ihmissuhteeseen, jollain ehkä johonkin työpaikan kuvioon, johonkin kuvioon. Että siellä on niin kuin unelma siitä. Ja semmoisen tasapainon löytymisestä tulee myös sanat. Mutta nyt olisi hyvä niin kuin pysähtyä tarkkailemaan, eikä hirveästi niin kuin reaktiivisesti tunteiden mukana vähän niin kuin suihkia eteenpäin tai niin kuin erilaisiin tilanteisiin. Et jotenkin semmoinen niin kuin maltti tutkailla tässä hetkessä nousevia asioita itsessä tuntuu niin kuin ohjauksella tässä, että vaikka siellä on niitä juhlia ja tapahtumia ja sitä ihanaa keveyttä, että täällä on myös sauvojen kuningatar, intohimoa, luovuutta. Nousee niin kuin kuvia jostain semmoisesta niin kuin juhlien kuningattaresta, en tarkoita sillä, niin kuin, vaan semmoinen, että sä viet huomiota paljon, tai ainakin sieltä se sun sisäinen ilo ja se sellainen lempeys, rakkaus, myös se voima niin kuin alkaa nyt näkyä, koska sen lempeyden ja sen kautta opittujen niin kuin asioiden mukana tämän ryhmän ihmiset on selkeästi niin kuin astunut ja astumassa omaa voimaansa nyt tämän leijonanportin. Hauskaa, että siellä on vielä toi leijonakin. Että semmoinen niin kuin sen oman luovan energian käyttöönotto ja niin kuin luomisenergian käyttäminen siellä niin kuin omissa ajatuksissa ja mielen kautta, se tulee jotenkin siellä tämän ryhmän mielessä nyt vahvasti näkyviin, ja sitä on hyvä myös seurailla ja tarkkailla, että mihin se sua niin kuin johdattaa. Joo, semmoinen viesti nousee. Ja se oman elämän hallinta tulee vahvistumaan, se niin kuin oppi siitä ja kyky seurata niitä luovia ideoita, niitä innovatiivisia ajatuksia ja luoda. Ja osalla se liittyy johonkin myös mieshenkilöön, joka on tai on tulossa elämään, joka saattaa olla hyvinkin voimakas henkilö energialtaan, niin siinä jotenkin sen oman voiman saavuttaminen on myös oleellista, että pysyy siinä ja palautuu siihen, ettei niin kuin mene liikaa toisen mukana. Tulee nyt osalle tällainen, mutta myös se oma voima nostaa siellä päätään, ja se voi liittyä myös siihen, että sun elämään tulee joku ihminen, joka selkeästi sä huomaat, että sä reagoit hänen kanssa ihan eri tavalla kuin esimerkiksi vaikka aiemmissa ihmissuhteissa. Että sieltä niin kuin nousee se oma voima läpi eri tavoin näkyväksi. Joo, se on selkeästi osalle semmoinen niin kuin oppi myös. Ja täällä, kun tästä voimasta puhutaan, niin mikä ohjaa on se oma sisäinen voima. Että se siellä niin kuin ohjaakin sua nyt eteenpäin ja sun niin kuin sitä sydämen tien johdatusta avaa enemmän esille. Ja se, mitä et voi välttää, on selkeästi se tunteiden niin kuin kanssa eteenpäin liikkuminen. Että joku semmoinen vanha tunnereaktio tai tavat, niin kuin miten tunne yhdistyy toimintaan tai siihen, niin kuin, että miten sä valitset asioita, tulee muuttumaan.
tai ei ehkä perinteisesti nyt siitä puhu, että tämä on yhteisöllisyyttä, rakkautta, tukea. Mutta mä jotenkin noi sammakot ja toi silmä, semmoinen kyky nähdä asioita ja liikkua niin kuin siellä tunteissa eri tavalla on asia, joka ja tunteiden läpi ja jotenkin niin kuin, vaan tulee semmoinen, että tämä leijonanportti vaikuttaa nyt paljon tämän ryhmän niin kuin tunnetilojen kautta ohjautumiseen, että valitseekin ihan erilaisia juttuja ja se voimaantuminen nimenomaan tuottaa sitä, että näkee asiat eri lailla. Ja jos sinne niin kun osalle just tuleekin tämä uusi ihmissuhde, niin se auttaa jotenkin myös siinä luovimaan sellaisten asioiden läpi. Eli se voi olla hyvinkin paljon pysyvämpää kuin jos on aiemmin ollut vaikka tuntuu, että ei mikään niin kuin parisuhde onnistunut tai mikään, mutta että on, niin kuin, on jonkinlainen historia siellä, niin nyt liikkuukin eri tavalla siellä niin kuin tunneviidakossa niin sanotusti. Ja sen oma voimansa niin kuin mukaan jotenkin asiat aukeaa. Sitten täällä on tämä työn tekemisen kortti. Hauska, kun näissä on niin kuin samoja kortteja nyt näissä eri tämän päivän tulkinnoissa. Niin sellainen niin kuin vakaa eteenpäin meneminen siinä omassa opissa ja omassa elämässä selkeästi näkyy täällä, että se taukkurauta on kuuma, joo, mutta tietyllä tavalla niin kun tulee semmoinen niin kun vakaa, tasainen eteneminen elämässä, että jos se on myös, että osalla kun se on se ihmissuhde, niin tuntuu, että se niin kun löytää oman paikkansa ja uomansa ja niin kun on semmoinen kestävä, ja osalla se liittyy ihan fyysiseen työhön, että se työn tekeminen näkyy siellä ja siihen tulee niin kun erilaista voimaa, perspektiiviä ja miten sä tartut asioihin, niin tee sitä vakaasti eteenpäin. Se tulee tuottamaan sitten niin kuin sulle tulosta jossain kohtaa, kun sä vakaasti pysyt sillä niin kuin siinä omassa energiassasi. Että jotain sieltä on uutta tulossa selkeästi. Tietty sykli. Sä oot vähän niin kuin nyt tässä ryhmässä, tämän ryhmän ihmiset on välivaiheessa matkalla erilaiseen, mutta tämä välivaihe kestää nyt jonkun aikaa ja siellä niin kuin se voimaantuminen ja jotenkin semmoinen keveys ja ilo tässä ryhmässä kuitenkin on, että sellainen niin kuin tekemisestä, erilaisen tekemisen nauttimisesta ja samalla siellä niin kuin itsestään sen oman voiman löytämisestä on niin kuin se, mikä näkyy. Ja täällä on tämä Lanttien ritari siellä kokonaiskuvassa. Niin se just, että semmoinen niin kuin nimenomaan se vakaasti, tasapainoisesti, rauhallisesti eteenpäin kulkeminen on olennaista niin kuin erilaisten asioiden kanssa. Liittyy se sitten mihin tahansa elämän alueeseen, niin siinä arjessa joka tapauksessa niin kuin nyt on tasapainoisempi, seesteisempi, vakaampi vaihe, vaikka siellä nousee sitten erilaisia asioita totta kai aina käsittelyyn ja voi olla sitä väsymystä, mutta niin kuin se vakaus vie sut läpi tämän vaiheen sinne erilaiseen. Ja jotenkin sellainen itsestään antaminen ja jakaminen on oleellista. Joo, se selkeästi siellä tapahtuu iso muutos. Tämä johdattaa tätä ryhmää niin kuin muutokseen, mutta tällä hetkellä on se välitila ja se voi tuntua välillä hankalalle ja hitaalle ja puuduttavalle, mutta samalla siellä on niin kuin iloa ja sitä voimaantumista ja tämä on tosi tärkeä vaihe ennen sitä muutosta. Että vähän semmoinen seesteinen vaihe niin kuin ennen kuin sitten niin kuin se joku vanha romahtaa, että sä oot valmis erilaiselle. Olipa jotenkin tosi voimakas viesti. Että siellä niin kuin nostelin tuolta vaan katsoin, niin tuli niin kuin sauvojen kuningas, eli se tavallaan masteroituminen siinä omassa voimassa vahvistuu, joka auttaa sinne muutokseen. Ja sitten sä huomaat, että se muutoskin menee sulavammin tietyllä tavalla, niin kuin asiat loksahtelee paikalleen, kun sä seuraat sitä sun luovaa niin kuin energiaa sieltä sisimmästä. Et nyt vaan uskalla rohkeasti olla sinä ja seurata sitä niin kuin omaa voimaasi, omaa luovaa energiaasi. Että
vakaasti nyt vaan sitten rauhassa eteenpäin. Ei tässä oikein muuta voi sanoa. Tämmöinen oli viimeinen tulkinta. Kiitos!